aprillipäivää. Jasu juhli aprillipäivää katselemalla kauhuelokuvia. Kuuden tunnin jälkeen. Now I'm ready! Kyllä. Tuolla naapurissa pidetään jotain bileitä tai jotain tuommoista, ihan kummia tapahtuu, en mä tiedä. No. Voitsikö mennä kattoo sinne vähän? No kyllähän mä voi käydä. Mä oon kyllä jo siviilipuvus. No moi. Tää ovi onkin auki. Hei Jasu! Oot sä kotona? Missä se on? Ai tuossa pöydällä. Ois vähän siistiä päästä lentää. Häh? Onks sä lentää? Toimiiko se?
oon kotona jo. Eiks täällä ole vaikka ketään muuta? No mikäs? Mitä sä nyt luulet? Tää sun äites verta! Ja postio! Hey, just kidding! Okei, kohtalo. Terve! Mitä siellä tapahtuu? Luodit loppu voitti. Kukas mummo tuolla? Well done. Nyt pakko. Näyttää siltä, että työ on tehty. Ja näin isä hautasi Jasun takapihan hiekkalaatikkoon.